just jossain tässä puistoa. Jossain näissä kulmilla. Me ollaan just jossain. Joo, jossain täytyy. Se on ihan muutama kortteli vaan tuonne eteen. Let's go. Muitakin tunnistaa heti. Meidät tunnistaa kännykästä. Ja reppuhan nyt on se yleisö, mikä paljastaa. Tourist TV Finland. Riika. Katsotaan löytyykö täältä mitään. Hyi vittu, 5-0. Vodka Popo. Takas Turkuun. Teillä on tätä perinteistä afrikasta ruokaa. Kyntiset. Kanaa, possua, muussia, salaattia. Ei paha. Estrella. Maku omassa luokassa. King Camp. Rippu, keino. Trambolinos. Ja siinä on niinku Euroopan ministeri, omistaja. Oikein. Siellä on kans joku tsaari istuskelee. Täältä voitte boostata onnen, heittäkää hiluja tänne. Niin ehkä voitatte lotossa. Tämä on 3 tähden kaupunki. Siinä näitte. Tempsin privaatti, joo se on. Täällä nämä köyhät turistit kattelee ilmaisia nähtävyyksiä. Halvat huvit. Halvat huvit. George Lucas.
George Lucas. Ei oo vittu mahdollista. Näet sä vittu, se oli George Lucas. Oi vitsi, että näistä sais kyllä nää niin hyviä kuvia. Oh shit. Vittu taas on 5-0. 5-0. Ultraisi gruutaa kääntyy. Mikä se on siitä saa? Tuossa puistossa oli silloin ne isot Pride. Siis tänne me tultiin kansainväliseen metropolia. Täällä melkein joka toinen vastaankulkija niin puhuu suomea. Ravintola henkilökunnasta puhuu suomea. Suomessa ollaan. Niitä tarjoilija pääsee. Joo. Se on se vitsi se kokkikin. Mä rupeen puhuu englantia, niin se rupee puhuu suomea. Niinku what? Kun Tallinnassa ei oo tilaa, niin suomalaiset tulee tänne. Ne tulee Riikaan. Miettikääpä sitä. Blue Sheep. Makutesti. Sihahti. Tää oli Lime Mint. Lime Mint. Se on hyvää. Ostakaa. Aamuteellä ja kahvilla. Tässä me tilattiin puuroa. Riisipuuro. Sain semmosen leivän ja tää tilas omeletin. Kaunis päivä Riikassa. Tästä se lähtee. Autolla tultiin tänne näin. Eilen.
huomenna lähdetään pois. Eli tämmönen päivän reissu täällä. Näin. Haloo, nyt mennään katsomaan mitä täällä on. Löytyykö täältä mitään? Testataan hissi, niin päästään hyttiin. Päästään hyttiin juomaan kaljaa. Tää on niin hyvä kyllä. Tää on ihan slummi tää rappu. Se kääntäpä repottuu viimeisen päälle. Perusneukkumeininki. Sen lisäksi tultiin autolla. Onks tässä 17 kerrosta? Kato 12. Täällä on piilokerroksia 5. Ei, kun siinä on säästetty kuluja vaan. Se on. Niin siihen on vedetty joku, niin just jostain kierrätyskeskuksesta vai joku halvin käytetty paneeli, mikä löydettiin. Tässähän tää on. Ja sen lisäksi, että tultiin autolla tänne Latviaan, niin meillä on fiittaaja. Tövä. Väri vaan tyhjää. Toiseen suuntaan. Täällä palaa. Pallotesti. Tästä Joo, tätä pitää niinku pyörittää jo joku 3-4 kertaa. Sitten vasta auki. Kotona. Ja sen lisäksi, että tässä on tommonen. Sen saa tältä puolelta lukkoa. Niin. Tässä on siihen avaimet. Ei, tää on yksi suunta. Mä näin kyllä tänne. Ei kun toi ei seuraa sen. Ei se seuraakaan. Missä täällä on liikenneympyräydessä? Eli eikö tää toimi offlineissa? No nyt se päivittyy. Aja tätä tietä 3 kilometriä. Joo, se vaan offlineissa vähän lataa hitaammin. Löydettiin tämmönen auto. Siinä oli avaimet virtalukossa. Päätettiin ottaa lainaan. Palautetaan sitten reissun päätteeksi. Täällä oli tommonen kartturilaite kanssa. Co-Driver. Bäkkäreitä tulee radiosta. Alright. Latviassa on ajan hengissä. Ota vähän tällaista 90-luvun. Niin. Oh, po, 5-0. 5-0. Fuck the popos. Näitä on liikenteessä näitä 5-0 jätkiä. Meidän pitää varoa niitä, koska tää auto ei tosiaan ole meidän. Ollaan kusessa, jos popot pysäyttää. Jännä juttu, että tässä oli Suomen kirjat kuitenkin autossa. Niin. Tässä on mun valo. Onko tässä silleen, että silloin saa mennä, kun ei palaa valo? Se muuttuu punaisesti. Joo, näköjään. Aja 1 kilometri ja ryhmity oikealle. Niin, pitäisiköhän tulisi mennä tänne. Minne? Tonne Eiffel-torniin mennään.
On nyt vähän ollut matkaa kävellä tästä bussipillekin on tässä jossain tän tien varressa. Nyt ryhmity oikealle ja sitten käänny oikealle. Sitä näytät umpikuja. Paikallinen näsinneula. Siinä missä näsinneula on ihan kaupungin keskustassa, niin tää on vähän tällaisella joutomaalla. Wasteland. Onks tää Pyynikki? Aiffeli. Täällä ei vissiin oo noita popouta. Täällä on vaan kodittomia. Täällä on vaan kodittomia. Lainsuojatonta alue. Ne asuu tossa dösässä tuolla. Totta hyvässä kunnossa tie. Täällä nää tietyöt tehdään kerran 5 vuodessa, niin tässä on lopputulos. Tässä on tarkoituksena, että jengi hajoaa tähän autoon ja sit kun se hajoaa, niin sit tuolta puskista lähtee kaikki bandiitot pöllimään kaikki. Tää on tää kaupungin linjaus tälle alueelle. Kodittomien pitää saada kans jotain. Koska työttömyysrahoihin ei oo kaupungilla varaa, niin ne joutuu tekemään tämmösen linjauksen. Pistäkää vitusta se hissi menee tonne. Tää on tämmönen kaareva toi alku. Mitä se sanoo, että oli korkeassa? 100. Se on potski oikein. Ei vasemmalla. Now we get some levels. We have some levels here. Too much levels. Täältä se Tampere näyttää Pyynikin näköalatornista, vai oliko sitä Näsinneula? Jompikumpi tää oli. Täällä meidän fiittaaja otti kanssa kuvia. No niin, kaikki on nähty. Nyt voidaan lähteä himaan. Mä kuvaan takaisin. Jos sä mulle, mä sulle. Kolmas kamera esiin. Nyt alkoi kamerasota. Tää on tätä nykyaikaa. Jaha. Ja selfie stick tonne 4. Niin. Mun pitäis olla 4. puhelinkin. Kyllä mulla näitä puhelimia. Niin oo meidän 4. Kyllä meillä näitä puhelimia riittää. Täältä pesee, venatkaa vaan. Kyyti tuli. Noniin.
Vois tosta. Mutta on 4 somet. Noniin. 4 periskopia samaan aikaan päällä. Jos jotain tapahtuu hissille, niin se on 4 kulmasta sitten. Se oli tää. Vestibules. Peilin kautta. Peilin kautta kaikki osuu. Ja vedetään kaksin käsin. Iskitin. Iskitin. Cheese fire. 5-0, 5-0, purples. Näitä liikkuu täällä. Esburger. Sen lisäksi, että täällä on suomalaisia, niin Turku. täällä on niinku Hesburger. Tää on muuten niinku Turku, mut sit täällä on Näsinneula. Mhm. Mitäs kaikkea täältä on löytynyt, mitä Suomessakin on? Jyski, Isku, Hesburgeri, Neste R. Neste R. No Subi nyt on kansainvälinen ketju, Mut Suomessa kuitenkin löytyy Subi. Stokka, joo. Näitä riittää. Ja se löytyi vanhasta kaupungista joku Marimekon myymällä ja varmaan joku vittu Angry Bird Shop ja Muumi Shop ja Saletista. joku Visit Turku. No täällä oli takas Turkun kebab. Niin on sekin Turun kebabi löytyy. Zip takas Turku. Voi viddus. Vidusku. Voi viddu. Voi vittu. Mikä täälläkin? Ihan selvästi. Tonne me mennään. Tää on tää Hertha Berlinin se tunnusbiisi. Mitä ne lauloi ennen sitä matsia. Se vittu Murahausen vai mikä se Joo. on? Niin on. Mistä tunnistaa kaikki suomalaiset täältä, kun ei puhetta kuulunut vähän aikaa? Siitä, että ne on tuolla Terdellä.
suomalaiset kokoontuu Visselle Terdelle. Siitä sen tunnistaa. Maistetaan. Unohtakaa se viime kertainen ja joka mieluummin tätä. Tää on parempaa. Kestääkö niinku tunnin? Vihreä linja. Sitten sieltä kadun toisella puolella on toinen sightseeing city tuolla. Tossa olisi kyllä katto auki. Näytäis katto. Kyllä tää Dösäs on kuuma. Niin siksi tuo varjos on toinen. Fönöt auki. No tuolla on yksi fönö jo auki. Noi pitää avaa sitten ennen kuin tää lähtee tää Dösä. No fönöt. And we are off. Linssi, se on parempi. Nyt mennään ja määränpäätä ei tiedetä. Kyllä se kääntyy ympäri just tässä. Mitä? Ja sitä odottaa puoli tuntia siellä alapaikassa. Mitä helvettiä? Mihin sä meet? Että paljonko sä tulee hullu? Hei, kuski. Ei näin saa tehdä liikenteessä. Hei, come on. 5 ei saa meidät kiinni täältä. Se on kunnianosoitus Pavels Beamontsin johtamalle voittoisalle armeijalle vuodelta 1919. Puolustusasemat ja hiekkavallutukset olivat juuri tässä naukamalla. Tämän voiton johdosta uusi Latvian kansantasavalta vahvisti itsenäisyytensä. Sen johdosta 11.11. on sotasankareiden muistopäivä Latviassa. Arkipäivisin rantakatu on täynnä autoliikennettä, mutta juhlapäivinä katu suljetaan ja katu on täynnä erilaisia konsertteja, ravintolaterasseja ja jopa kokkoja rantoja. Musiikki soi myöhään yöhön ja kansakarpiloja tanssia. Paljon historiallisia paikkoja. Tarkistin vaan, että oli suomen kieli. No. Varmasti. Tämä on hauska, että puhutaan Latviassa. Oi vitsi. Tai ruotsi. Vaihtelee sitä kieltä koko ajan. Se vaihtelee ihan randomisti välillä Espanjaa, Norjaa ja Ruotsia. Oi vitsi. Italiaa ja rämplää sitä aina sitä, että vaan liikkaasin. Multilanguage tour. Näin syntyi Riiasta todettu. Nyt näette puistossa ajamme nyt rikkaissa ja arkkitehtuurissa tärkeissä rakennuskortteleissa 800-luvun lopusta 1900-luvun alusta. Tää on sulassa suhteeni tyyliset ja arkkitehtuuriset jätteet. Lähes kaikki sen ajan huomattavimmat arkkitehdit luomuksineen ovat muistoina täällä. Alun perin tämä oli asuma-alue, mutta nykyisin se on täynnä diplomatian toimitiloja ja liike-elämän toimistoja. Esimerkki 800- ja 1900-luvun rakennuksia. Tätä katua kannattaa mennä jalan ja pitää kamerakuvausvalmiina. Jos haluatte, voitte seuraavalla pysäkillä C jäädä bussista ja mennä jalan kaupungin kuuluisimmalle Albertin kadulle katsomaan upeita ja ihmeellisiä ihmisiä. Albertin katu on vasemmalla samansuuntaisesti yhden kahden päässä. Albert
pääsi meidän kämpän nuskalla ollut lähellä pysähtyksessä. Rakennusta julkissa. Huomaa. Torvi lähi. Riian keskusta taloista noin 40% on rakennettu julkisen tyyliin, ja se on enemmän kuin missään muussa Euroopan kaupungissa. Missä? Jos oikein. On se Turku kebab. Joo, Turku kebab. Takas Turku. Kristuksen syntymäkatedraali on saanut pyhän kasteen vuonna 1884 ja on suuri oppineiden Ollaan väärin oppineet. sellaista tyyliä. Jumalan valtaus. Se on pystytetty kansanlahjoitusten avulla. Vatsa symboloi Latvian kansan vapautusta vieraan vallan ikeestä. Legenda kertoo, että toisen maailmansodan jälkeen Neuvostoliiton johto halusi räjäyttää Vatsaan ja pystyttää sen paikalle Stalinin rintakuvaveistoksen. Sitä on rakennettu ennen toista maailmansotaa. Ilmeisesti. On se nyt hienompi, jos tuossa on Stalinin patsas. Mutta jos ei ole pois. Oi. Vasemmalla Saksan valtion suurlähetystö. Arkkitehtin tyyli on monityylistä. Arkkitehti Schells. Saksa osti tämän rakennuksen vuonna 1920. Rakennuksessa on nykyaikainen monine kauppoineen ja kahviloineen. Suosittelemme Jurmalaa. Siellä on merenranta valkoisine hiekkoineen ja juomaskadun kävelykatu monine ravintolaterasseineen. Kuitenkin vanhin But it's fish. Fish sticks. Kaviaari. Fish. Now it's fish. Täällä puhutaan paljon venäjää. Хорошо. Saiko sieltä kaljaa? Joo, ota vähän parempaa kauppaa. Kotikaljaa. Kaljaa. Saako täältä kaljaa? Ukrainassa oli parempaa edelleen. Ukrainasta saa kaljaa. Kaljaa, kaljaa, kaljaa. Tää menee kaljapatti. Terassa Riika. Aurinko laskee. Päivä loppuu ja huomenna hittoihin. Pärnun kautta vielä. Jep. Stadi. Lähdetään menettää keilahallista.
No niin, väännettiin sitten vielä tämmöset safkat. Tässä nää vähän burgeria. Ai, että on hyvän näköistä ja ruvetaan syömään. Ja jälkkäriksi täällä hyvät naiset ja herrat. Kinder Bueno Dark. Tätä ei Suomesta saa. Tää maistetaan jälkkäriksi. Nyt on syöty. Ja kaljat juotu. Nyt olisi aika maistaa Kinder Bueno Dark. Tästä se lähtee. Löydettiin kaupasta. Niin huonosti tehty. Veikkaukset. Nyt se vitu väsy. 5/5. Aina kun mun kaulaa jossain Etelä-Amerikan maassa, niin sitten tulee se vitu CSI Miami, se keltainen filtteri ja laitetaan siihen. Vaikka se olisi oikeesti jossain vitu saantiekossa. Riiasta on nyt päästy tänne asti. Tiedä mikä Völi Championship täällä on menossa, jotkut skabat. Suomi ei ole nyt mukana. Ja jengi riittää. Tere tulemasta Helsinkiin.
Kalia